Yritin katsoa tässä, että kuinkahan monta on ollut joskus mun kurssilla, mutta emme oikein tiedä muuta kuin tuo Jaana. Ja... Mutta on niitä joku kappale ollut kuitenkin. 3 metriä ilmavokkina taas. En tiedä mikä sillä olisi virallinen nimi. Ja... Onko tää ottava? Iso reikä, mutta missä? Täällä. Katsokaa, täällä on iso reikä ja niin kuin noissakin on tämmönen iso reikä. Ja siitä tulee perustäyttö. Ja tässä on tää korkki ja korkissa on tiiviste. Ja niin uskomatonta kun se onkin, niin ihmiset ei tiedä, että tuon tiiviste pitää olla paikalla. Tuolla muualla päin Suomessa, mutta täällä varmaan tiedetään, että tiiviste pitää olla paikalla. Niin me olen joutunut opettamaan ihan jumppa ihmisellekin, että tiivistä pitää olla tossa. Kun ei ollut tiivistä, niin ihmettä, kun se vuotaa, se oli vääntäneet sitten putkipihelle. Ne saivat tämän rungosta irti. Eli tätä ei saa vääntää putkipihelle. Tämä on täyttöä varten, tämä on tyhjennystä, jos haluaa tyhjentää nopeasti. Tästä syöksee sisään. Ja tätä väännetään vaan sen verran, kun se suosiolla menee. Ja tämä on sitten hieno säätöä varten tämä. Eli se pannaan tähän nokkaan, käännetään. Tuolla on tuonne pieni reikä. Ja täälläkin on pieni reikä. Niin, jos tää tuntuu kovalle, niin silloin sä saa pehmentää painamalla tästä. Ja sitten siitä täytetäänkin, jos on tietoista. Eli tää pitää huolehtia, ennen kuin pannetaan harvaan tulpaan, väännättää sitä painaa. Jollakin tempulla tässä painaa ja vääntää, että siihen loppuu tulemasta. Katsokaa, täällä pantiin 2 pattia yhteen. Meidän pitäisi jotenkin saada tämä tähän kiinni tähän. Tämä on täällä ensiksi ja sitten tulee tähän. Joo. Aloitetaanko sieltä ensiksi? Sitten painetaan sitä vähän tänne alaspäin. Suuntaan vaan tuohon päälle. Siinä on kiintävä on matto. Ja se mua aina huolestuttaa, kun sukka sillä tulee, niin se lähtee niin kuin se lapsi sen sukan kanssa liikkeelle. Pannaan se tähän. Niin kuin nokalleen, kato silloin, jos se menee yli, sitten se menee yli tuolla toisella puolella. Koska että tuu ei siihen tyhjää lyö varmasti. Alemmasta ja sitten. Joo. Sitten vauhti loppu. Ja tää voi panna pelkästään tohon isoon rataan tai pelkästään tähän. Niin. Olkaa hyvä. Tulkaa. Tilaamaan styroksia ja... Niin... Oho. Se jäi jo toisensa kiinni. Näin. Niin, se on nyt lipussa. Noin. Tuommoisella naamalla yleisössä ja... Mistä päästä sieltä päästä sen päästä? Osuuksia. Tässä. Osuuka. Kädettä. Eukat tähän. Otetaan tästä olkapäistä. Niin. Kädet nää ylös. Niin tämä. Ei siis tää, vaan tuo. Okei. Nyt sitten lähdet pyörimään sitten oikaisen kun tuli. Ja oikaise. Kato mihin tää jää. Mä jäin tänne. Niin. Mulla on pitkät kädet. Joo. Mehän tehdään näitä. Tässä ei tarvitse tässä liikkeessä tuota. Ole. Niin täältähän me sitä tehdään. Jos ei kerkeä ojentaa, niin on käynyt vanhaksi se kömpelys. Meidän polve koppu, se kuuver kerkeäksi alemmas. Näin, kato nyt sinne, näin, lähti. Oikas se? Oli kättä. Joo. Tähän polville. Ja tähän saa piirtää kädenkuvat. Tuohon, sormet tuohon noin.
Pää painaa tuonne koloon, painat tuonne. Koloon. Sinne. Ja tästä työnnetään sen. Se tuli jo. Opettajat on ruvennut monessa paikkaan, kun menty näin, ja ruvennut nostamaan täältä sitä yli. Mä en nosta. Vaan mä painan palloksi. Mummotkin painan palloksi, niin siinä menee paremmin. Ja täältä tarvitaan sieltä olkapäästä näin. No, se menee silloin itsestä. Tässä haittaa kauheasti. Niin sitten sitä voi tehdä tämmösen ihan tasaisen, että se ei olekaan kolo. Siis kahden yön kuperkikka tässä onkin hankala, kun painaa. Tää on se Y. Tässä toinen. Käsillä. Mitä tässä? Näin. Ja sitten Jaana vuoro. Tää on näitä siltakaatoja puoleen vuotta. Hyvä. Niin mun käsi voi olla täällä alla. Mutta jos tässä olisi kaksi kovaa, niin se olisi paha. Vieläkö pitää? Joo, tietenkin. Niin, tänne näkee. Kato. Niin mä voin, mun käsi on täällä näin. Se ei tapahdu mitään. Miehistä. Näin. Joo. Niin. Siin. Sillä, että mä oon tänne leikattu sellainen painavampi osa, että se ei hötky. Ja tää menee niinku näin. Se tulee takaisin. Ja tuota, tässä tehdään esimerkiksi runsain mitoin kuperkeikkoja. Täällä. Me ollaan kiinni tässä näin, että se ensalaatun kun ne tulee, että se ei lähde niinku holtittomaan se karkuun. Ja kun mä lähden pois salista, se on lap näin, niin me pystyn sen näin. Että se, ennen kuin ne oppii sitä käyttää. Alas, kato näin. Pistä kädet tuohon eteen, noin. Ja nyt sitten lasketaan tuon siniselle. Näin. Ja tarvittaessa joutuu painaa löyhä. Nyt kato tähän hitaasti, tästä viedään ja näin yli. Näin. Ja tää, näin. Kattokaa, kun oli hyvä. Ja nyt katsopas, nyt sen täytyy säkeä kuulkaa. Nyt me kipataan sitä täältä näin ja tarvitaan sitä tuon olkapäästä kiinni. Näin. Tosta jalat. Nämä auttaa. Mä jäin loppupäivä. Oh. Ja katsokaa, tässä on ne kahvat. Tarvittaisiin, kun mulla on ne nuoret lapset tekee itsekin, niin sitten kun on oppinut ponnistaa, kun tuonne tästä kahvalla vettä. Otetaan täältä, että siihen sormuttori läjä. Täältä me puolustetaan. Pepsu harra nyt. Siitä ei saa yrittää yli, vaan se pitää tulla pepulle. Kato. Ratsahti se leikaa. Niin näkyy tämä näin. Portaita pitkin ylös ja ja kun me aletaan juoksua se tekemään, niin tota me käytetään näitä. Se on tekniikka. Me tehdään reittejä, mitä ne menee ja mummotkin vetelee kuulkaa täyttäpää. Selkälihaksille hyvä, se on käsille hyvä. Joo. Jos lattia on likainen, vähän pölyinen, niin sitten on vähän hankala, niin niitä näppylähanskoja tuotte lähes. Tämähän tyhjenee kyllä siis ajan kanssa, jos ei ole kiire. Mutta tästä me otetaan sitä pois. Tähän säkkiin, sitten kun se on rullattu kasaan, niin se näkee, että tässä se, minkä levyinen se paketti saisi olla. Niin kuin näin. Ja tuota, me joudutaan niin nostaa sen pikkusen tuosta keskiviivasta yli. Otapa sitten, joo, noin. Meneekö se muistotaitoksessa? Molemmat, joo, pikkusen. Jääkö tuo sinne väliin? Ja sitten, vaikka nyt on kysymys, että ei se haittaa. Niin, ja sitten täältä puolelle, näin. Ja katsokaa, tää käännettiin niin päin, että tää reikä jäi tänne ylös.
Mutta saadaan sitä loppuilmoja pois. Nyt sitten toinen panaa jo. Terään rullaa, että se on vaikkaa. Niin kohan se ei tarvitse olla ihan niin pieni. Ei, se on aika. Tämä aika näkyy aika jatkuvasta. Se läpi tänäänkin saa tänne katsoa. Se on minä Katsotaan mitä tulee. Se Hiina hei pannaan tänne sisään. Hiina sisään. Se on muuten kiinni. Tästä mustasta varmasti tuo on kiinni. Tuosta painetaan tuo. Sitten koitetaan tästä. Ja tästä.